me voidaan tässä vaikka rukoilla hetken aikaa ja sitten mä laitan Facebook livein päälle. Tämä ei vielä mene Facebookiin, mutta sitten kun mä sanon, niin sitten se menee. Okei, joo, ilman muuta, joo, rukoillaan, kiitetään Herraa, aloittaa vaan hei. Joo. No niin, kiitos Herra Jeesus, että Rauno on tullut mukaan tänne ja Herra, sä oot luvan olla läsnä sinne, missä 2 tai 3 on koolla sinun nimessäsi. Kiitos, siunaa meitä tänään oikein runsaasti. Anna oikein Pyhän Hengen vaikuttaa ja anna uusia armolahjoja ja anna Herra toimia minullakin ilmestyksen lahja ja monia lahja. Mä janoin Herra sinun puoleesi, anna lisää Herra Jeesus ja siunaa tätä meidän yhteyttä tämän siunaukseksi nyt meillä rukouskokouksena sekä sitten kun me mennään nettiin hetken päästä, niin kiitos, anna meille sanat suuhun, mitä me puhumme. Siinä kiitos Jeesus, että siunaa tämän Jeesuksen Kristuksen nimessä ja soitetaan ja lauletaan vähän. Ja sitten ottakaa rukousta vaan nyt sitten kaikki vuorotellen. Niin. Kiitos, kiitos Herra. Kiitos Herra, että sinä olet sanonut Johanneksen 14.13.14 jakeessa, että mitä ikinä, mitä tahansa hyvänsä te anotte minun nimessäni, Jeesus nimessä, niin minä sen teen. Ja me kiitämme Herra, että sinä työskentelet siellä kohteissa, mitä me rukoillaan. Ja Herra, vaikka sä et pakota näitäkään eduskunnan pahoja poliitikkoja, niin sä voit muokkaa tilannetta ja pysäyttää heidät. Sä voit ravistaa heidät. Sä voit ilmestyä heille niin kuin Paavalille Damaskoksen tiellä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Käpälät irti paholainen Suomen eduskunnasta ja koko Suomesta. Amen. Suomi Jeesukselle. Aamen. Aamen. Kiitos Jeesus. Suomi Jeesukselle. Joo, kiitos Jeesus tästä illasta, pienestä hetkestä, kun saadaan taas olla yhdessä. Kiitos Raunon veljestä, että hänkin on päässyt mukaan meidän kanssa tähän yhteyteen. Ja Jeesus, me puhellaan sulle tässä näitä asioita tänä iltana ja pyydetään, että sä kosketat tosiaan noita eduskunnan väkeä niin, että sieltä löytyy semmoista vastustusta niin paljon, että tämä paha laki ei menisi läpi, ettei Suomi pistäisi päätänsä tuommoiseen rotanloukkuun, mikä sitä ollaan viemässä, että me jollain lailla siitä vältyttäisiin, kun sulla on Jeesus kaikki valta ja voima tuohonkin asioon tehdä muutos. Kun sinä voit, me sulta sitä anomme. Kiitos Jeesus, että sä kuulet meitä kaikkia tänä iltana ja siunaat meidän pienen yhteyden ja yhteenoton tänä iltana. Olet meidän kansamme ja siunaat meitä kaikkia, meidän perheenjäseniämme ja jokaista, mitä kuuluu tähän ryhmäänkin, niin Jeesus huolehdi meitä kaikista. Amen. Halleluja, amen. Halleluja, glory to God. Halleluja, halleluja. Kiitos taivaallinen Isä, että mehänkin saan tulla sinun eteesi ja kiitos, että Jeesuksen nimessä me saamme olla koolla tässä. Ja kun me Jeesuksen nimessä olemme koolla, niin sinä on Jeesus itse, olet meidän keskellämme. Ja kuljet jokaisen kotona, jokaisen kohdalla. Kiitos, että kuljet siellä niiden kohdalla, kenen puolesta me rukoilemme. Halleluja. Kiitos, että sinä olet meidän parantaja, auttaja, meidän lääkäri. Halleluja. Kiitos, halleluja. Sinä olet voimallinen parantaja. Kaikki, mitä sairauksia meillä on, niin kuin mulla tuo selkä ja Rauno ja Asserille ja Jukallakin. Kiitos, että sinä kosketat väkevällä voidelulla. Niin, että me parannumme, saamme kiittää ja ylistää Jeesus sinua ja korottaa vaan sinun nimeä yli kaikkien muiden nimien ja valtojen voimia. Halleluja. Amen. Thank you, Heavenly Father. Halleluja, halleluja. Kiitos, olkoon Herran nimi totisesti. Thank you, Jesus. Herra, me kiitetään, että sinun persoona-arvollisuutesi voimasta kohteisiin, rukouskohteisiin tulee sinun toimintasi ja työskentely ja kosketus vaikka maailman toiselle puolelle, Herra. Me kiitämme, että sinä olet niin suuri ja kaikki riittävä ja väkevä, Herra, että yksikään vihollinen ei kestä sinun edessäsi, eikä niin olla myöskään meidän edessämme koko elinaikanamme, sillä Jeesus Kristus on Herra. Halleluja. Emme hyväksy mitään muuta valtaa kuin Jeesus yksin. Aamen. Aamen. Kiitos. Aamen. Kiitetty Jeesua Hamashia Adonai. Kiitos.
Kiitos Jeesus. Kiitos. Joo, käpälät irti kaikki raihnaudet ja kivut ja sairaudet, Herra. Amen. Kiitos, Herra. Kaikista niistä, jotka turvaa Jeesukseen. Kiitos, koska Jeesus. Taivaan isä, poikasi Jeesuksen arvollisuus, persona-arvollisuudesta kysymys. Amen. Kiitos, halleluja. Halleluja. Amen. Ylistetty andavare Jeesus Kristu. Kiitos, halleluja. Jeesus. Olemme tännekin hyvin. Kiitos, Jeesus. Thank you, Jesus. Kunnia, kunnia, kunnia. Kiitos, Jeesus. Joo, kiitos, Jeesus. Kiitetti, kiitetti. Kiitos, Jeesus. Kiitos, Herra, ja kiitos, Herra, että sinä annat erikoisen armo ja rukouksen, hengen vuodatuksen ja kutsut kansaa rukoukseen kaikkialla ja kapinaan kansat tätä pahaa vastata, järjettömyyttä vastaan. Jeesuksen esille, niin kuin luonnon herätät eloon, Herra, ja nyt se on puhkeamassa vihreyteen joka puolella sinun kutsustasi, Herra. Ja kun sinä kutsut, Herra, niin Jeesuksen Kristuksen nimessä, Herra, kiitos, että rukouksen voima syttyy ja sydämet kääntyy aidosti puoleesi. Ylistämme, palvomme, Herra, anna meidän nähdä vielä oikein Jeesus kansan suurvoitto yli kaiken pahan. Halleluja. Herra, siunaa Päivi Räsästä oikein riemuvoitolla ja anna tämän hyökkään, tämän valtakunnan syyttäjän vihervasemmiston kaatua oikein häpeän kärsineenä täysin hänen eteensä Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos, kiitos. Kiitetty verenvoima. Halleluja. Heavenly Daddy. Thank you, Jesus. Kunnia, kunnia, kunnia. Sieltähän oli tullut eduskunnalle hallitukselle, Suomen hallitukselle jostain kysely, jostain korkealta tahoilta tästä Räsäsen hommasta justiin, että eikö presidenttikin voinut pistää nyt jo lopputiliä antaa tuommoiselle syyttäjälle. Ja mikä siinä oikein oli, kun mä päivällä luin, että se oli ihan vakava homma sieltä tullut nootti Suomen hallitukselle. Joo, kyllä. Ja vihervasemmiston ideologia, se on ideologinen ajojahti. Ei ole mitään tekemistä oikeustajun kanssa. Ei yhtään, ei ole kyllä. Ja kiitos Jeesus, kiitos ja kunnia Jumalalle. Abba, thank you Jesus. Kiitos Jeesus todella. Halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos, kunnia Jeesus. Joo. Jos mä laitan liven päälle nyt, niin sitten jos mä otan joitakin ylistyslauluja ja sitten haluako Rauno pitää jonkun saarnan, joka menee Facebookiin, jos tämä onnistuu, tämä live, tämä on eka kerta, kun tämä on tämmöinen kaksoislähetys, että meillä on tämä kokous ja sitten me tämä kokous lähetetään Facebookiin. Jeesus on Herra juustavaa ryhmä, jos se onnistuu, sen kuulee sitten jälkeenpäin, menikö se sinne, mutta niin, tätä yritetään kuitenkin. Niin. Joo, kuule hei Jukka. Joo. Jos päästät mut 3-4-5 minuuttia pois tästä. Kyllä, se on vaan ihan totta. Se on, täytyy olla päällä, että se kohta näkyy. Kiitos Jeesus, eli tervetuloa live-lähetykseen. Tässä lähetyksessä on rukousta sellaista aiheesta, että Suomi ei olisi hyvä mennä mukaan tähän EU-velkapakettiin. Ja myöskin ylistystä samassa aiheessa. Ja meillä on mukana Rauno Helppi, mutta hän meni äsken vielä puhelimeen tuonne, että hän tulee hetken päästä mukaan myöskin tänne rukoilemaan. Ja ehkä Rauno myöskin puhuu jotakin tässä lähetyksessä. Ja tämä on meidän ensimmäinen koelähetys sellainen, että me ollaan koolla meidän onnirukoushuoneen Zoom-järjestelmässä, joka me lähetetään laivina Facebookiin. Että kiitos Jeesus, mä siunaan tämän, että tämä nyt toimii tämä tekniikka, että tämän kuulemme sitten jälkeenpäin. Lähetys on päällä ja tänä iltana meillä on mukana Rauno Helppi, mun vaimo Marja-Liisa ja sitten onko meillä, joo Asserikin on mukana kyllä, Asserin kuuluu meidän online-rukousryhmään. Ja kyllä, ilman muuta. Tuo oli ihan hyvä tuo isä meidän rukous, jonka rukoilit, joo. Halleluja. Ja Herra, me kiitetään, että me saadaan aivan sinun sanasi neuvojen mukaisesti toimia kaikessa ja myöskin rukouksessa. Ja sinä sanot Johanneksen 14 ja 13 ja 14, jos te anotte jotakin minun nimessäni, siis Jeesus nimessä, niin minä sen teen. Jos te anotte jotakin, mitä hyvänsä,
minun nimessäni, niin minä sen teen. Herra, me kiitämme, että kun rukoilemme ja korotamme sinua, sinun veristä persona-arvollisuutta, Jeesus-nimen valtuutta, niin se on kuin kääntää sähkökoskettimen päälle ja virta lähti kohdalleen. Ylistämme, palvomme, kiitämme, että Jeesus on voittaja, eikä koskaan Herra voi epäonnistua. Me kiitämme, oot kaikki riittävä Herra. Halleluja. Oot enemmän kuin kylliksi. El Shaddai. Halleluja. Glory to God. Kunnia Jumalalle. Ja siunaa, Herra, kaikkia näitä uskollisia rukousystäviä, Herra. Jeesus kansaa, joka rukoilee. Herra, me kiitän, että totisesti sanoo tällaisessa arvokassa porukkaassa mukana. Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos, Jeesus. Kunnia, Jeesus. Kiitos Jeesus, kunnia Jeesus. Joo, kunnia kiitos Jeesus, halleluja. Ootko Asseri jo tullut takaisin, joo, että niin, voitko rukoilla tullut, tähän alkuun myöskin? On tullut takaisin, mutta ei toi ole muuta kuin musta ruutu mulla. No ei kai se haittaa, sä voit rukoilla kumminkin, jos joo, mennään vaan täällä. Joo, kiitos Jeesus, että sä siunaat tämän meidän yhdessäolomme tänä iltana ja siunaat kaikki asiat, mitä tässä edes tulee. Me rukoillaan isä tämän asian puolesta, että Suomi ei menisi mukaan tämmöiseen EU-juttuun, jossa Suomelta meinataan kaikki viedä pois, mitä Suomi omistaa. Jeesus Kristus ja Jumala antanut meille tämän maan joskus isiemme kautta ja taistelujen kautta. Ja me halutaan tämä maa pitää omanamme, että me ei luovutettaisi sitä tuonne isoille herroille tuonne EU-hun. Että sä Jumala varjelisit meidän tältä kaikilta, että sä pitäisit huolen tästä pienestä kansasta Jeesusta kaikille. Kiitos. Antaisit joille päättäjille sinne joillekin semmoisen päähän semmoisen ajatuksen, että ne äänestäisi vastaan tätä asiaa, että tämä ei menisi läpi siellä eduskunnan kyselyissä äänestyksissä ollenkaan tämä juttu, että me saataisiin vapaana olla ja pitää omat asuntomme, automme ja vehkeämme, mitä ihmiset itse kukin on hommannut ja saanut elämänsä aikana tienattu, että niitä ei meiltä vietäisi. Jumala pitäisi meistä huolen. Me halutaan, isä, olla sun omia ja rukoillaan tätä asiaa tässä pienellä ryhmällä yhteisesti, Jeesus, sun nimessäsi, että sä pidät huolen ja poistat tämmöisen asian täältä eduskunnasta vallan ja suot, että tämä ei mene läpi missään nimessä. Kiitos. Have mercy. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Entä Maria-Liisa, haluatko rukoilla alkurukouksen tähän vielä? Nyt me ollaan laivissa. Joo, rakas taivaallinen isä, mä oikein rukoilen kaikkien puolesta, jotka katsoo täältä Facebookin kautta. Kiitos, että tämä kosketat jokaista, joka katsoo, ja meitä, jotka olemme täällä. Kiitos, että sinä tiedät, Herra, meidän sydämen maaperä, ajatukset ja tarpeet, mitä me tahdomme. Ja kiitos, että sinä ole todella meidän ja jokaisen uskovan auttaja, niin että jokainen saa avun sinulta, voi luottaen tulla sinun tyköisi pyytämään apua. Kun sana sanoo, että jokainen, joka avuksi huutaa Herran nimeä, niin pelastuu. Ja jokainen, joka huutaa avuksi ihan parantumista tai jotain, niin ne parantuvat. Sillä Jumalan sana sanoo, että anokaa, niin teille annetaan, kolkuttakaa, niin teille avataan. Jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Halleluja. Aamen. Jatkakaa. Joo, aamen. Kiitos Jeesus. Näin tässä ollaan Jeesuksen nimessä. No, mä otan joitakin ylistyslauluja ja Rauno voi sitten puhua Jumalan sanaa niin kuin hän tahtoo, niin sitten sen jälkeen tehdään tällainen kokous. Ja mäkin vielä rukoilen tämän EU-velkapaketin kanssa, että Jeesuksen nimessä varjele Herra tämä Suomen maa. Se on sodassa kovalla niin kuin taistelulla ansaittu itsenäinen maa niin paljon kuin se nyt on itsenäinen, niin armahda Herra sinä Suomia vielä. Anna Suomen kansalle kääntymys nyt. Jos tämä lykkääntyy tämä velkapaketin käsittely ja kuinka onkin, niin anna Suomen kansalle nyt se kääntymys, että Suomen kansa etsii Herraa. Ja myöskin uskovat, että jos joku uskova on jossakin synnissä, kun sana sanoi näin, että jos Jumalan omat kääntyvät pahoilta teiltä ja nörtyvät ja tekemät parannusta, niin Jumala on luonut parantaa maan.
Niin tämä on kohtalon hetket Suomen puolesta, että Jumala voi parantaa maa, nyt kannattaa rukoilla, ihan ottaa joka puolella semmoinen polvirukous, ja, joka voi mennä polvilleensa, niin rukoilla oikein ja tehdä parannusta ja etsiä Herraa, että me ollaan sitä varten täällä Jeesuksen nimessä, hallelujaa. Halleluja, halleluja. Kiitos Jeesus. Jeesus, hallelujaa. Kiitos, rakas Jeesus, kiitos, kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, halleluja. Kiitos Jeesus. Halleluja. Kiitos Jeesus. Pyhä henki, mua kosketa, pyhä henki. Valtaa elämäi rakkaudellas. Täytä sydämen pyhä henki, minut virvoittaa. Sulle antaudun, henki Jumala, tee työsi minussa. Sulle antaudun, henki Jumala, tee työsi kauttani. Pyhä henki, mua kosketa, pyhä henki, valta elämäin rakkaudella. Täytä sydämein, pyhä henki, minut virvoita. Sulle antaudun, henki Jumala, tee työsi minussa. Sulle antaudun, henki Jumala, tee työsi kauttani. Sulle antaudun, henki Jumala, tee työsi minussa. Sulle antaudun, henki Jumala, tee työsi kauttani. Pyhän ilmapiiri nyt saavutaan. Enkeleitä tiedän meitä tulleen katsomaan. Ylistyksen saa nyt Jeesus vaan. Pyhän ilmapiirin omme Javet at här finns enklar överallt. Låt oss prisa Jesus nu. Vi står här inför Helik
kuninkaasi, kuninkaasi. Olen Herra parantajasi. Sanan lähetin ja paransin sut. Olen Herra parantajasi. Olet Herrani, kuninkani, olet Herra parantajani. Sanan lähetit ja paransit mun, olet Herra parantajani. Oh, hallelujah, hallelujah. O turva paikani, sä täytät sydämeni. Ain lauluin, jotka lohduttaa, kun pelko ahdistaa. Sinun luottaa voi. Sinun luottaa voi, sulta heikot voiman saa, voiman Jumalan Jeesus. O turvaa paikkani, sä täytät sydämeni, ain lauluin, jotka lohduttaa. Kun pelko ahdistaa, sinun luottaa voi, sinun luottaa voi, sulta heikot voiman saa, voiman Jumalan. Kiitos Jeesus. Kiitos. Joo, kiitos Jeesus. No niin, sitten mä antaan Raunolle vuoro, mitä Rauno haluaa julistaa, niin ole hyvä, Rauno, helppi. Joo, kiitos. Jeesus rauhaa teille, rakkaat ystävät, kaikille, ketkä ikinä olette siellä kuulolla ja jotkut näöllä myöskin. Kiitos Herralle. Joo, tämä tuntuu hengessä oikein ihanalta ryhmältä. Joo, Herra on todella teidän kanssanne. Ja tuossa tuli ihan musiikin aikana tällainen Raamatun teksti mieleeni, Matteuksen 18 luku ja 18:19-20. Ja Jeesus sanoi, totisesti, totisesti, minä sanon teille. Tässä on nyt yksi niistä teksteistä, jossa hän korostetusti sanoo kaksi kertaa, totisesti, totisesti. Jos lamppaat ne kaikki yhteen ja katot, niin silloin hän sanoo jotain sellaista, jonka arvelee, että meidän kuulijoiden on vaikea sitä omaksua omalle kohdalle. Sen tähän korostaa sitä. Voit panna ne kaikki yhteen ja katoppa niitä joku kerta noin ihan periaatteellisesti yli. Ja totisesti, totisesti minä sanon teille, jae 18, jos te sidotte jotakin maan päälle, niin se on sidottu taivaassa. Eli taivas hyväksyy ja toteuttaa sen. Halleluja, halleluja. Ja jos te päästätte jotakin maan päällä, niin se on päästetty taivaassa. Eli taivas hyväksyy sen Jeesuksen Kristuksen persoona-arvollisuuden tähden ja toteuttaa sen. Ylistetty olkoon hänen nimensä. Ja sitten hän jatkaa sanoa, että missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeni, ja mitä ikinä he anovat yhdessä sopien, niin he saavat sen taivaalliselta isältä. Ja Herra, me kiitämme siitä, että me ollaan sopimuksessa, ja me saamme sen sinulta, taivaallinen isä. Ja sinä olet suurempi kaikkia. Ja Jeesus sanoi, että minun isäni on suurempi kaikkia, eikä kukaan voi ryöstää minun omiaani hänen kädestänsä. Jumala on Jumala. Halleluja, halleluja. Totisesti. Kiitos Herra.
Ja kiitos Herra, että se Jeesus jatkoi sillä, missä kaksi tai kolme kokoontunut minun nimeeni, siellä minä olen heidän keskellänsä. Kiitämme Herra sun ihanasta verisestä persona-arvollisuudesta. Oh, halleluja, halleluja. Kiitos Herra, että sinun persoonassasi taivas on auki ja kaikki pahuuden voimat on kauhistuneena pysähtyneet. Sinun verinen risti uhrisi on iso stop-merkki ja sanoo, että stop kaikille pahuuden voimille. Halleluja. Kiitos Herralle. Pysähtyy ja uppoo niin kuin Faara-armeija punaiseen mereen. Kiitos Jumalalle totisesti. Halleluja. Sitten mulle tuli mieleen tästä näistä Raamatun teksteistä, esimerkkeistä, lupauksista koskien rukousta. Että opettaako Raamattu mitä ja onko siellä mitä esimerkkejä rukouksesta. Ja se, että siellä on niin paljon sitä, niin on varma todistus siitä, että ei ole ihan yhdentekevää, miten tässä rukoillaan. Joo. Ja meille kristillisessä kulttuurissa kasvaneille on itsestään selvää, että me rukoillaan Jeesuksen nimessä, mutta ei se ole kaikille ihmisille maailmassa selvä. Ei mikä nimi tahansa tehoa. Ei, come on. Jeesus nimi on ainoa taivaan alla annettu, jos on pelastus ja valtuus. Amen. Kiitos Herralle. Ja hän on ainoa persoona, jossa on arvollisuus ja valtuus ja voima ja tehokkuus. Ja kaikki ehdot täytetty hänessä. Joo, kiitos Herralle. Mutta jos me rukoillaan Jeesuksen nimessä, niin kuin Raamattu neuvo, niin on mielenkiintoinen asia nähdä, että Israelin vanhan liiton, vanhan testamentin taisteluhistoriassa, niin siellä on eri taistelutasoja ihan selkeästi. Jos katsot sitä ihan noin läpi leikkauksena, niin huomaat, että silloin kun jos heidän suhde Jumalaan, he luopuivat Jumalasta, niin ei ollut mitään mahdollisuutta voittaa. Ei ollut mitään. Siinä määrin, kun he luopuivat, siinä määrin varjelus katosi. Ja siihen auttanut ei sitten yhtään mikään. Edes Joosuan voittoisa armeija, joka kukisti Jerikon tosta vaan voittohuudolla, se ei pärjännyt pienessä Ain kaupungissa, koska siellä oli syntiä heidän leirissään. Joo. Niin ihan selkeät periaatteet, miten tässä taivaallista autoa ajetaan, on kuin liikennesäännöt. Ja stop-merkit on stop-merkkejä ja yield signs on yield signs. Vihreä valo on vihreä valo. No anyhow, tässä sitten, jos Israelilla oli oikea suhde Jumalaa ja katsotaan sitä, niin siellä on eri taistelutasoja. Yksi oli Daavidin sotaurhoissa sanotaan, he käyttivät miekkaa. Ne käyttivät itse aseita, mutta Jumala antoi voiman niille. Ja yksikin hänen sotaurhoistaan nitisti 700 filistealaista. Ja siinä oli tämmöinen tilanne, että he käyttivät aseista, mutta Jumala antoi voimaa. Mutta sitten me mennään sellaiselle taistelutasolle kuin toisen aikakirjan 20. luku, jossa viholliset oli niin suuria, valtava. Tämä sanotaan, että tuli kuin meren hiekkaa, tuli vihollisia Joosafatia vastaan. Ne ei voinut edes ajatella, että ne aseilla taistelee. Niin tässä oli nyt sellainen kertomus ja esimerkki meille, että ne ei mennytkään aseväki vihollista vastaan, vaan ylistäjät. Musiikkivehkeiden kanssa. Hei Jukka, kama. Jumala on asettanut sinut ylistämään ja soittamaan ja laulamaan, ja voima laskeutuu niiden päälle, jotka kuulee, ja vihollisen valta murtuu, ylistys ja kunnia, halleluja, kiitos Jumalalle. Ja Jumala on määrännyt, että hyvässä hengellisessä musiikissa, ja mä korostan sitä, ja Jeesusta korottavassa musiikissa, niin siinä on voima. Profeetta Elisakin, kun tarvitsi, että hänen profeetallinen voitelu herää ja elävöityy ja virittyy palavaksi. Toisen kuningasten kirjan 3.15, niin hän sanoi, että hei, tuokaa mulle kantelen soittaja. Hän tiesi, että hänellä on se armoitus ja sitä täytyy virittää palavaksi. Ja hän sanoi, tuokaa kantelen soittaja. Ja 15 jäi sanoi, että ja kun kanteleen soitteja soitti, niin katso, Herran käsi laskeutui Elisan päälle. Ja hän sai selkeät neuvot ja sanoma, ja tapahtui valtava ihme siellä kuivassa laaksossa, sinne tuli vettä.
Joo. Herra, me kiitämme ja palvomme ja korotamme sinua. Niin, niin tämä toisen aikakirjan 20. luku, niin tämä on oikein semmoinen huippuesimerkki siitä taistelutasosta, jossa he eivät itse käyttäneet aseita ollenkaan. Ja on merkille pantavaa myöskin, kun lukekaapa tämä sitten kotona, niin toisen aikakirjan 20. luku jakeesta 1 jakeeseen 29, niin tässä sanotaan, että Joosafalle tultiin ilmoittamaan toinen jae, että suuri joukko tulee sinua vastaan meren toiselta puolelta Aramista ja katso jo itsestään Taamaritsoa Enkedissä. Silloin Joosafat peljästyi ja kääntyi kysymään Herralta ja kuulutti paaston koko Juudaan. Niin Juuda kokoontui etsimään apua Herralta. Myös kaikissa Juudan kaupungeista tultiin etsimään Herraa. On luonnollista, että kun tulee ongelmia näin pahoja, että näitä oli vihollisia kuin merenhiekka, että ihminen peljästyy. Mutta toisaalta sitten, kun me ollaan Jumalan omia ja meillä on oikea suhde Jumalaan Jeesuksen, Kristuksen ansiollisuuden ja verisen persoona-arvollisuuden kautta ja hänessä, niin ei ole sellaista tilannetta, että Jumala lakkaisi olemasta Jumala. Joo. Ei. Halleluja. Vieläkö kuuluu tämä? Halo? Vai menikö tämä pito? Kyllä kuuluu. Mulla oli vaan oma mikki pois päältä, ettei se häiritte, niin kuuluu oikein hyvin. Jatka vaan, Rauno. Niin täällä on. Joo, se kuuluu. Joo. Niin kyllähän se on selväkin, ettei sellaista tilannetta ole, että Jumala lakkaisi olemasta Jumala, tai että hän ei olisi valtaistuimella, tai että hänen apunsa olisi riittävä. Hänen yksi nimensä on El Shaddai. Hän on kaikki riittävä, kaikki valtias, kaikki voipa, kaikki mahdollisuudet omaava. Ja siinä nimessä on myöskin semmoinen ajatus, että hän on enemmän kuin kylliksi, paljon enemmän kuin mitä edes tarvitaan. Joo, ja tämä maailmakin on kuin pieni Tomu Hiukkanen vaassa ja pisara vesisangon uurteessa. Niin Jumala on todella sitä. No kuule, onhan meillä radioasematkin lähettää täyttä lähetystä 24 tuntia päivässä, mutta ei se tule täältä meille läpi, ellei me viritetä oikeata asemaa ja oikealla tavalla päälle. Joo, että on vastaanotosta kysymys. Joo, kyllä siellä katetta riittää ja tavaraa tulee ylhäältä ja voimaa tulee. Ja Jumala on väkevä kaikessa, ylistys ja Herralle, mutta me ei olla robotteja ja meillä on valinta. Jumala on antanut meille valintaoikeudet, suostua häneen tai ei suostua ja miten paljon suostutaan. Niin Efesolaiskirjeen 3. luku ja 20 sanoo hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, ja sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Joo. Niin Jumala voi tehdä paljon, paljon enemmän kuin kaikki, mitä me anomme, ja paljon, paljon enemmän kuin kaikki, mitä me ymmärrämme. Mulle tulee yleensä Herran sana aamuisin aamuyöllä, ja yksi kerta mulle tuli tällainen, Herra sanoi mulle, kun mä heräsin, sanoi, että kuule, minä rakastan teitä, Rauno, niin paljon, että mä en ole tyytyväinen toimimaan vain teidän pienten anomustenne rajoitetuissa puitteissa. Halleluja. Voi hyvänen aika. Kyllä mä olin hämmästynyt. Ja aina kun Herra sanoo jotain, hän tämä Raamatun tekstin vakuudeksi. Kyllä kaikki täytyy perustua tähän, kirjoitettu on. Aamen. Joo. Ja Herra sanoi mulle sitten, että lue Efesolaisten 3.20, ja sieltähän se löytyi ihan selkeästi. Mutta se viimeinen lause, sen voiman määrän mukaan, joka meissä, according to the power that works in us, sanoi englantilainen Raamattu, niin kyllä siitä Jumala hengessä, niin siinä se on ihan rajoittamaton. Mutta kuinka paljon me sallitaan hänen ja suostumme, että hän meissä työskentelee. Se on siitäkin myöskin. Ja niinhän se on niin kuin radioasemaa viritetään, niin jos se on ihan oikein viritetty keskelle, niin voi olla, että naapuriasemassa tulee soraääniä tai kuuluu heikosti. Niin Herra, kiitos, että me saamme virittyä, Herra, Kolkata veriselle kanavalle. Oh, halleluja. Sillä Jeesuksen veri
puhuu parempaa kuin Aabelin veri. Herra, kiitos, saamme virittyä tähän rakkauden veriseen virtaan, joka on kuolemaankin väkevämpi rakkaus, jota suuret vedet eivät voineet sammuttaa, eivätkä tulvat allensa upottaa. Herra, sinun rakkautesi tulvii ihan. Halleluja. Halleluja. Kiitos. Joo, jatka vaan, kun tuli vain yksi huoneeseen, niin tuli vähän häiriöitä, niin anna mennä vaan, Rauno. Niin. Joo, jatka vaan. Joo, niin Herra, me kiitämme, että sinun rakkautesi virtaa verihaavoistasi sydämellisellä ymmärtäväisyydellä ja armolla ja sellaisella voimalla, jota kukaan ei voi pysäyttää, sillä Jumala on Jumala. Herra, kiitos, kiitos Jeesus. Ja kiitos Herra, että kaikki nämä ystävät ja rukouskohteet on Jeesuksen veren vihmonan alla. Kiitos Jeesus, totisesti. Joo, niin mennäkseni takaisin tuohon Israelin historian taistelutasoihin, niin tässä tapauksessa heillä oli oikea suhde Jumalaan ja sitten tämä, millä tavalla ne toimivat. Mä oon huomannut sellaisen asian, että on aika tärkeä, millä tavalla me aloitetaan rukous. Tästä Joosafatin kertomuksessa toisen aikakirjan 20. luku on hyvä esimerkki, vaikka ongelma oli näin suuri, että se oli aivan käsittämättömän ylivoimainen käsiteltäväksi, hoidettavaksi ja voitettavaksi. Niin katsokaapa, miten hän rukoili. Hän ei aloittanut ongelmista, eikä hän majailu ongelmissa, eikä hän jäänyt kiinni ongelmiin, eikä hän yksityiskohtaisesti selvittänyt sitä, kuinka vaikeaa oli ja kuinka kipeältä tuntui. Hän ei sitä tehnyt. Hän myöhemmin kyllä lyhyesti viittasi siihen ja korostaa lyhyesti, sillä hengen laki on, että mihin keskitytään, mistä puhutaan, niin se lisääntyy. Ja jos me puhutaan Jumalan kunniaa ja sitä, mitä hän on, niin sekin lisääntyy. Niin hän rukoili tällä tavalla 6. jae. Herra, meidän isiemme Jumala, sinä, joka olet Jumala taivaassa, sinä hallitset kaikkia pakanakansain valtakuntia. Sinun kädessäsi on voima ja väkevyys, eikä kukaan kestä sinun edessäsi totisesti. Siinä on oikea tapa aloittaa rukouksen. Getsemanessakin niin Jeesus aloitti rukouksen, Abba, Isä, kaikki on sulle mahdollista. Oi, kiitos, kiitos. Ja mä koen oikein hengessä tässäkin nytte, että kaikki on Jumalalle mahdollista. Mikään ei ole mahdotonta hänelle. Aamen. Niin, että kun täällä vaan alhaalla avaudutaan ja viritytään oikealle asemalle ja suostutaan ja otetaan vastaan. Sitten hän muistelee tässä lyhyesti 7. ja sillä tavalla hän muistelee, mitä tapahtui, mitä Jumala on tehnyt menneisyydessä, suuria tekoja. Joo. Ja se on ihan hyvä muistella, se herättää uskoa ja auttaa meitä avautumaan Jumalan toiminnalla ja välittämään sitä. Ja sitten 10. jae hän viittaa ongelmaa lyhyesti. Oi hallelujaa. Katso, siinä nyt ovat ammonilaiset, moabilaiset, seirin vuoristolaiset, joiden alueen kautta sinä et antanut Israelin kulkea, kun ne tulivat Egyptin maasta, vaan nämä kääntyvät heistä pois, eivätkä tuhonneet heitä. Katso nyt, he kostavat sen meille. He tulevat karkottamaan meitä maasta, joka oli sinun omasi, jonka sinä olet antanut meidän omaksemme. Ja sillä tavalla hän sitten lyhyesti viittasi ongelmaa. Ja kun hän tällä tavalla rukoilee, niin Herran henki laskeutui. Oh glory! Mä oon huomannut ihan alusta asti 10 vuosien aikana, kun tuli 59 marraskuussa uskoon, että kun me rukoillaan ylistäen ja Jeesusta korottaen ja kehuen Jumalaa, niin Jumalan henki laskeutuu voimalla. Aamen. Ja tuli Herran sana heille, mitä tehdä? Me tarvitaan Jumalan neuvoja, mitä tehdä? Ja tuli ihan tarkkaan Jahaselin ylle, tuli Herran henki, ja sitten hän sanoi, mitä pitää tehdä? Ja hän sanoi, tässä 15. ja hän sanoi, näin sanoo teille Herra, älkää peljätkö. Älkääkä arkaako tätä suurta joukkoa, joka Suomen eduskunnassakin on kokoontunut teitä vastaan. Halleluja. Sillä sota ei ole teidän, vaan Jumalan.
Sitten hän sai selvät sanat, mitä pitää tehdä, menkää heitä vastaan ja millä tavalla. Ja niin hän sitten neuvoteltua kuunneltua Herraa, niin siellä sanotaan jae 21. Ja neuvoteltua kaiken kansan kanssa Joosafat asetti veisaajat veisamaan Herralle ylistysvirsiä pyhässä kaunistuksessa kulkemaan aseväen edellä sanoen, kiittäkää Herraa, sillä hänen armonsa pysyi iankaikkisesti. Ja juuri kun he aloittivat riemuhuudon ja ylistysvirren, antoi Herra väijyjä tulla ammonilaisten, moabilaisten ja seirivuoristolaisten selkää, jotka oli hyökännyt Juudan kimppu ja heidät voitettiin. Ja he tappoivat kaikki nämä viholliset toinen toisensa. Ja Juudan miesten ei tarvitse miekkaa edes käyttää, keräsivät voittosaaliin. Joo, Herra, mä kiitän siitä, että näillä ystävillä on muitakin rukousasioita sydämellä kuin tämä Suomen eduskunta. Ja Herra, me kiitämme siitä, että sinä laitat suuren kauhasi tuonne ja sekoitat vihollisarmeijat ja vihollisten joukot, ihan niin kuin sä teit Joosafatin taistelussa, Herra. Ja me kerätään vaan voittopalkintoja, Herrassa. Halleluja. Eräs Jumala, suuri Jumalan mies, jota Herra käyttänyt väkevästi, enkä sano nimiä, koska kysymys on periaatteista, niin häneltä kysyt, no eikö sulla ole mitään ongelmia koskaan elämässä, kun sä olet niin niin tuollaisessa voitollisessa tunnussa ja ylistelet vaan Herraa. Niin hän sanoi, kyllä minulla on niin kuin muillakin ihmisillä, mutta minä vain kerään voittopalkintoja Jeesuksessa, enkä kiinnitä huomiota niihin ja Herra antaa voiton. Kerään vain voittopalkintoja. Tässä on sana kuule kaikille meille Jeesususkoville. Me kerätään voittopalkintoja. And devil is defeated. Ja me julistamme tänäkin iltana, että kaikki nämä pahan voimat siellä eduskunnassa, jotka pyrkii tuhoamaan Suomen kansallisuuden ja Suomen valtiona, Herra, niin me julistamme ne hävinneeksi. Jeesuksen nimessä, aamen. Aamen. Ja kansano aamen. Joo, kiitos Herralle, kunnia Jumalalle. Kuule Jukka, mä voisin joku kerta sitten kertoa poliittisista rukouskampanjan voitoista eri puolilla maailmaa, niin Jumala on kymmenien vuosien aikana johtanut meidät olemaan mukana, ja me on nähty, kuinka yhden yön aikana on pahat Jumalan vastustajat, niin niiden mielipide on voinut muuttua täysin, ja ne on asettuneet meidän puolelle. Joo. Aivan. Joo, mutta olkaa siunattuja Herrassa. Ja olen kiitollinen ja arvostan, että kutsuitte mut tähän ryhmään. Kiitos. Joo. Kiitos Rauno, kun tulit. Ja todella niin sitten vaikka seuraavalla kerralla tai lauantaina meillä on tämä pelkästään rukous meidän ryhmän sisällä, niin tule sinne mukaan ja sä voit tietysti sielläkin kertoa. Ja sitten me laitetaan livea päälle sitten sopimuksen mukaan. Niin tämä oli todella hieno, Rauno, että sä tulit mukaan tänne ja me saatiin tämmöinen kokous ja kuulla tämmöinen hyvä sana, jossa on... Anteeksi, mulla kuuluu täällä taustalla liikaa. Joo, niin kiitos todella tästä, että saatiin kuulla tämä Jumalan sana ja opetus, niin tämän kyllä kuuntelen vielä toisenkin kerran, kun mä vähän tässä joudun jakamaan tätä kokousta Facebookiin, se meni ehkä 15 ryhmää nyt jakoon ja tällä tavalla, niin kiitos paljon tästä, niin tämä oli aivan ihana Jumalan sana, mä otan heti opikseni tämän kyllä, että kiitos Jeesus. Joo, kiitos, vaikka olisi kuin vaikea tilanne, niin heti alat kehumaan Herraa ja ylistämään ja korottamaan häntä, joo. Mulla oli yhtenäkin yönä, mulla oli hirveän kovat kivut ja vaikea olla, niin mulle tuli vaan laulu ja mä monta tuntia lauloin vaan tossa, laulamme kiitosta Herralle korkeuksiin, halleluja, kiitos. Elävöityä, virittyä palavaksi, olkaa siunattuja Herrassa. Joo, kiitos. Siunaus, Jauno, sinulle paljon, oli oikein hieno asia. Tämä kun olit täällä mukana. Joo, ja samoin kuulee niin tutustua teihin, rakkaat ystävät. Siunaus teille. Joo, kyllä. Ja sitten huomenna varmaan tulee enemmän meidän rukousväkeä, koska tämä oli nyt tämmöinen live-lähetys, niin tässä meitä ei ole kovin montaa, mutta varmaankin enemmän on koolla sitten lauantaina, että sitten Rauno kanssa sitten niin tulee mukaan vaan lauantaina ja sitten me rukoillaan ja voit siinäkin puhua meille tietysti sitten, että... Joo, miten vaan Herra johtaa. Joo, näin on. Mä olen tässä kuulolla kuule sitten, niin asetun tähän lepäämään. Joo, joo, tehdään näin, justi. Joo. Justi, kiitos Rauno, oikein hyvä. Kiitos.
Joo, kiitos. Kiitos, kiitos. Hei, hei. Hei, hei. Joo, joo, näin. Joo, kiitos Jeesukselle tästä Jumalan sana opetuksesta, mikä saatte, niin tämä oli arvokas, eli tämä opetus just, että aletaan heti vaan kiittämään Herraa ja ylistämään ja kehumaan Jeesusta, jos meillä on joku ongelma, niin Jeesus antaa siihen ratkaisun, ja niin me tässä on nyt sen tehty tämän Suomen maankin puolesta, ja pyydetään myöskin anteeksi Ruotsin maan syntiä, kun olin näkemään jonkun uutisia, että Ruotsi on vissiin tukenut vähän Israelin vastapuolta, tai aika paljonkin lähettänyt rahaa sinne väärälle puolelle, että anna heidän anteeksi tämä Ruotsin synti, ja tällä tavalla. Että auta Herra Jeesus ja siunaa myöskin Ruotsia ja me siunataan Israelia tässä Jeesuksen nimessä. Kiitos, että se on Jumalan silmäterä eikä sitä mikään voi voittaa. Kiitos Herra Jeesus, sinä pidät huolen Herra Jeesus siitä ja sinä siunaat jokaista, joka siunaa Israelia. Näin on. Kiitos Jeesus. Haluatko Asseri niin rukoilla tähän jotakin tai tämä menee vielä nettiin. Me laitetaan sitten hetken päästä poikki, mutta vielä on laivi päällä. Että. Joo, kiitos tästä. Raunon sanasta, mitä Raunolta tuli, se oli niin siunaava ja hieno asia, että Rauno oli tässä mukana meidän kokouksessa. Ja kiitos, että saadaan kuulla häntä vielä toistenkin, kun meidän jatkuu nämä huomenna iltanakin tämä tilaisuudet. Ja kiitos Jeesus, että olet johdattanut hänet tähän meidän ryhmämme mukaan. Ja saadaan paljon opetusta Jumala ja sun sanaasi ja kaikkia oppia Raunon kautta. Kiitos Jeesus, että siunaat tämän meidän yhdessäolomme, mitä pienen hetken tässä nytkin ollaan. Ja tämä menee perille, tämä meidän pyyntömme, sun kuulemisiin. Rakas Jumala, nyt tästä asiasta, minkä puolesta me pääasiassa nyt ollaan tässä, tänä iltana puhuttu. Sä Isä näet tämän meidän huolemme ja murheemme, tämän meidän maamme ja kansamme puolesta, mitä meille on tapahtumassa. Mutta kaikki on sulle Jumala mahdollista. Mitään ei semmoista ole, mitä sinä et voi muuttaa. Voit tämän eduskunnan päätöksenkin sekoittaa vaikka minkämoiseen malliin vielä. Kiitos sulle Isä siitä, että me saadaan rukoilla ja pyytää sitä, että siunaa tämä asia niin voitoksi Suomen kansalle, että meidän ei tarvitse ruveta mitään veron kitaan meneen, eikä omaisuuksiamme luovuttaa, eikä mihinkään yhteisiin hallituksiin joutua, että me saamme omassa maassamme asua ja itse asiamme päättää ja rukoilla Jumala suoja, palvella suoja, olla sun omias ja kaikki tämä riittää meille, me ei mitään muuta tarvita. Kiitos Jumala, aamen. Joo. Ja anteeksi, mä en ole vissiin huomannut sana Raunolle, mutta niin sinä voi laittaa kaiuttimen päälle siinä puhelimessa, jos painaa jotakin kaiuttimen kuvaa. Pitäisikään se kuulua? Kyllä se vissiin pitäisi kuulua siinä, joo. Joo, kyllä. Joo, kuuletko sä hyvin kuitenkin meitä? Kyllä mä kuulen, joo. Joo, hyvä juttu, joo, kiitos Jeesus. Haluatko Marja-Liisa rukoilla vielä tähän jotakin? Onko Marja-Liisa kuulolla siinä minun vaimoni? Laita mikkiä pois, jos haluat rukoilla. Marja-Liisa taisi nukkua. Marja-Liisa taitaa nyt nukkua. On se siellä, joo. Nyt. Mä nukun, mutta mä en meinun saa mikkiäni pois tai päälle. No niin. Joo, mä kiitän taivaallinen Isän. Mä kiitän kaikista näistä ystävistä, jotka on täällä huoneessa ja ne, jotka on kuulolla. Ja kiitos, että sinä todella kuulet meitä ja vastaat meidän rukouksiimme. Halleluja. Näin tiedän, minulla on nyt ei oikein niin kuin lähde menemään eteenpäin tämä rukous. Mutta kuitenkin minulla tuli tuossa aikaisemmin, että nämä on viimeisiä aikoja, Jeesus tulee pian. Ja maailma, koko maailma niin kuin pauhaa oikein. Että nämä on niitä viimeisen lopun ajan merkkejä. Ja niin kuin Jeesus sanoi, että kun kaikki nämä alkavat tapahtumaan, niin nostakaa päänne, sillä teidän pelastuksenne on lähellä. Siis Jeesus tulee pian ja hän noutaa omansa taivaan kotia, ihanaan kotia, missä ei ole kipua, ei itkua, ei kyyneleitä, sillä Jeesus itse on pyyhkivä kaikki kyyneleet. Kyynelet poissa ja meillä on ikuinen ilo ja ikuinen rauha oleva. Halleluja. Amen. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, kiitos. Kiitos Jeesus. Haluaako Reijo rukoilla jotakin vielä? Tässä tämän menee vielä Facebook-laivihin nyt tällä kertaa. Että.
Mulla on semmoinen rukousaihe, mä kävin tänään Mutta älä ota anteeksi, älä ota yksityisiä tähän, kun tää menee nettiin kaikki, niin. Ei, mutta sille, että... Joo, saat kertoa todistuksen, kyllä, joo. Joo, kerro. Että sais kun vien raktaa tätä ja ympärinsä, että pyhähenki sais pysäyttää ja se synnin tunto pyhähengen kautta sais tullut. Että ilman sitä, niin ei kukaan halua kääntyä edes Jumalan puoleen eikä Jeesuksen puoleen. Että pyhähenki toisen, että ei kärsisi katsoa raktaattia tai se alkaisi puhuttamaan silleen, että... Kyllä, oikein hyvä rukousaihe. Joo, kiitos Jeesus. Ja kuulit tämän rukousaiheen. Reijo muistutti meitä tästä, että rukoillaan synnin tuntoa niin Suomen maahan kuin Ruotsin maahan ja myöskin Israeliin, että Israelissakin heidän silmänsä avautuisivat näkemään, kuka on oikea Messias, sanoi Jeesus Kristus, meidän Herramme. Ja samoin Ruotsi ja Suomi, armahda näitä kansoja ja anna semmoinen synnin tunto niin, että ihmiset tekee parannusta ja sillä tavalla, että koska asia on niin, että kuka ihminen niin ei lopu olemattomiin, vaan ihmisellä on vaan kaksi päätepistettä ja se kestää ikuisuuden, että mä en tuomitse ketään helvettiin, mutta Jumalan sana sanoo niin, että kuoleman jälkeen ihmisellä on vain jompikumpi ihminen, kun joutuu helvettiin, on se ihan uskonut Jeesukseen tai hän pääsee ihanaa Jumalan taivaaseen, kun hän uskoo Jeesukseen. Niin tämän takia me rukoillaan myöskin synnin tuntoa todella. Amen, amen. Todella, niin otetaan sitä vielä joku sana ja mä luen täältä vielä justi Raunon esille tuoman Jumalan sanan tätä toisesta aikakirjasta 20 ja luku 20 ja jae 20. Varhain seuraavana aamuna he menivät tekoaan erämaahan. Heidän lähtiessään Joosafa astui esiin ja sanoi, kuulkaa minua te Juudan ja Jerusalemin asukkaat, uskokaa Herraan, Jumalaanne, niin olette hyvässä turvassa. Ja uskokaa hänen profeettojaan, niin te menestytte. Neuvoteltuaan kansan kanssa hän asetti veisaajat laulamaan Herralle ylistysvirsiä. Mä laitankin tämän tähän näyttöön. Näyttö, mä hukkasin paikan nyt, mutta kohta se löytyy. Neuvoteltuaan kansan kanssa hän asetti veisaajat laulamaan Herralle ylistysvirsiä pyhässä asussa ja kulkemaan väen edellä sanoin, kiittäkää Herraa, sillä hänen armonsa pysyy iäti. Juuri kun he aloittivat riemuhuudon ja ylistysvirren, Herra antoi väijyjä tulla niiden ammonilaisten, moabilaisten ja Seirin vuoristolaisten selkään, jotka olivat hyökänneet Juudan kimppuun, heidät lyötiin. Sillä ammonilaiset ja moabilaiset kävivät Seirin vuoristolaisten kimppuun surmaamaan ja hävittämään heitä. Kun he olivat tehneet lopun Seirin asukkaista, he auttoivat toisiaan toistensa tuhoamisessa. Kun Juudan miehet tulivat paikalle, josta he voivat tähystää erämaan, he kääntyivät joukkoon päin. He näkivät ruumiita makaamassa maassa, eikä kukaan ollut pelastunut. Joosafat mäkinen meni ryöstämään heiltä saalista ja he löysivät heidän keskuudestaan paljon tavaraa, vaatteita ja kallisarvoisia esintä. He ottivat itselleen enemmän kuin saivat kannetuksi. He ryöstivät saalista 3 päivää, sillä sitä oli paljon. 4. päivänä he kokoontuivat Peraka-laaksoon ja siellä he kiittivät Herraa. Siitä on sen paikan nimenä Peraka-laakso vielä tänäkin päivänä. Sen jälkeen kaikki Juudan ja Jerusalemin miehet kääntyivät Joosafatin johtamina paluumatkeen Jerusalemiin, sillä Herra oli antanut heille ilon heidän vihollisistaan. He tulivat soittain harpuilla, kitaroilla ja torvilla Jerusalemiin Herran temppeliin. Jumalan kauhu valtasi kaikkien maiden valtakuntia, kun he kuulivat Herran sotineen Israelin vihollisia vastaan. Eli siis tämä on nyt sitten nykypäivään soitettua niin kuin kuvainnollista, että emme lihassa sorita niin kuin miekoilla ketään vastaan, vaan se on henkimaailman taistelua, mitä me rukoillaan ja mitä vastaan me taistellaan ja sillä tavalla. Mutta tämä on hyvä esimerkki siitä, minkä Rauno Helppi toi esille, että juuri aletaan ylistämään ja kehumaan Jeesusta, niin se tuo meille voiton niin ihan meidän henkilökohtaisissa asioissa, mitä me tarvitaan. Jos meillä on jotakin ongelmia elämässä tai tarpeita, niin me ylistetään vaan Jeesusta, niin hän pitää meistä huolen. Tämä on oikein hyvä Jumalan sana. Siinä oli tuokin lausu, että kiittäkää Herraa, sillä hänen armonsa pysyy iäti. Tämäkin on jossakin laulussa tuo lause näin, että näin me kiitetään Herraa, että hänen armonsa pysyy iäti.
Joo. Näin on. Mä otan vielä täältä pari sanaa ihan maailman tunnetuin Raamatun lause Johannes 3:16 tulee tästä, niin se on tuossa. Sillä niin on Jumala rakastanut maailmaa, että hän toi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka hänen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan hänellä olisi ikuinen elämä. Jumala ei lähettänyt poikansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttaan pelastuisi. Eli meillä kaikilla ihmisillä on vain yksi elämä olemassa. Ja jos täällä nyt on joku ihminen, joka ei usko Jeesukseen vielä, joka katsoo tätä lähetystä, niin me rukoillaan sinun puolesta ja mä kerron tämän, kuinka pääsee taivaaseen. Tässä tulee yksinkertaiset tämmöiset pelastuksen ohjeet, kuinka tullaan uskoon Jeesukseen. Eli ihan mä sanon vaikka kahteen kertaan nämä tässä. Eli voi sanoa näin, että Herra Jeesus, anna minun kaikki syntini anteeksi. Herra Jeesus, anna minun syntini kaikki anteeksi. Minä tahdon taivaaseen, ota minut opetuslapseksesi. Minä tahdon taivaaseen, ota minut opetuslapseksesi. Eli näin se on, että pyytämällä synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä me tulemme uskoon Jeesukseen ja sitä sitten alkaa tämä uskomaan elämä ja sitten kannattaa mennä jonnekin seurakuntaan, jos on kokouksia tai rukouspiiriin, tai tulla meidän tänne online-rukoukseen. Eli me voidaan tähän vaikka ottaa vielä kerran meidän online-rukouksen tämä nettisivu, ja sitten lopetetaan. Mä etsin sen täältä, niin jos ei ole jollakin jotakin sanomista, tässä voi vielä sitten huikkia, jos on jollakin sanomista, niin voi sanoa, mutta mä etsin jostakin nettiselainta pikkuhetki, niin kohta löytyy tuolta näytöstä ja tässä vielä saada tuosta joku sivu irti vaikka tonne. Ja saanko mä sitä sivun irti? Vielä kestää hetken, kun mun on useampi näyttö, niin tuosta. No nyt, eli mennään online-rukoukseen, niin mun koneesta se löytynyt aika helposti, mutta eli huomenna lauantaina meillä on tämmöinen online-rukouskokous ja sen ohjeet on tällä nettisivulla, jonka nimi on tämä biblecenter.se. Tämä linkki on jo tämän videon alla ja täältä näkyy nämä ohjeet, kuinka tulla huomenna meidän rukouskokoukseen. Huomenna lauantaina ja yleensä lauantaisin meillä ei ole live-lähetystä, mutta live-lähetykset on eriksensä sovittuna aikana niin kuin tämä. Että huomenna meillä on ihan keskinäinen kokous Jeesuksen nimessä, että meillä voi tulla kuka tahansa eikä joudu live-lähetykseen niin kuin tänään oli. Että se on sitten ihan semmoinen rukouskokous, jossa on vaan ne, jotka tulevat mukaan. Eli täältä löytyy nämä ohjeet, kuinka tullaan Windowsilla, kuinka tullaan Androidilla tähän rukouskokoukseen ja sitten meillä nykyään voi soittaa myöskin puhelimella, niin ohjeet löytyy täältä, että voi puhelimella soittajinkin tulla, soittaa 09 alkuiseen numeroon. Että nyt sitten niin mun puolesta rupeaa valmista, onko jollakin jotakin lisättävää tähän vielä vai joko me lopetetaan tämä live-lähetys? Lopetetaan siihen nyt sitten niin. Joo näin me tehdään. Hyvä lähetys tämä. Joo, kiitos Jeesus, näin me tehdään ja Herra siunatkoon sinua ja Herra varjelkoon sinua, Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja olkoon sinulle armollinen ja Herra Jeesus antakoon sinulle rauhan ja vielä kerran Herra Jeesus antakoon rauhan myöskin Suomen kansalle ja kääntäköön kasvonsa Jeesus Suomen kansan puoleen. Ja Jeesus olkoon armollinen Suomen kansalle, kiitos Jeesus ja antako oikein Jumalan kirkkauden laskeutua Suomen kansan ja Jumalan kansan ylle. Kiitos Herra Jeesus. Kiitos, että vielä tulee tämä lopun ajan herätys tästä. Sitä uskomme vielä, että me jatkamme ylistyslinjalla ja kiitämme näin jokaista, joka on katsonut tämän ja ne, jotka tulevat katsomaan vielä myöhemmin. Ja tervetuloa lauantaina meidän online-rukoukseen, niin se on sitten yksityinen kokous, että se ei ole live-lähetys niin kuin tämä oli. Nyt näihin sanoihin, niin lopetamme tämän tästä sitten. No niin. Siunauksia Raunolle vielä erityisesti.
Nyt on live poikki ja nyt voi jutella muuten vaan sitten vielä. Et kiitos todella Raunolle, niin tämä oli tosi mahtava juttu. Ja niin me otetaan vaikka tämmöinen kerran viikossa, jos Raunolla on aikaa, niin meillä on tavallaan tuon yhden Akin kanssa, joka on tässä onlarukouksessa, tämmöinen nuori gospel-laulajapoika, niin hänen kanssa on live, niin sä voisit vaikka siihen samahan tulla, niin voitaisiin ottaa joka lauantai joskus vaikka 4-5 aikana niin tämmöinen live-lähetys, jos Raunolle vaan sopii, aina silloin kun sulle sopii, niin voitaisiin tehdä niin. Joo, kyllä aina erillisenä sopimuksena, koska meillä menot vaihtelee. Joo, nimenomaan erillisenä sopimuksena, että kysytään viikolla tai sitten lauantaina, että sopiiko tänään, niin sillä tavalla just vaan mennään eteenpäin, että ei tule turhia paineita ja sitten sulla on muitakin menoja. Ja huomenna ei kuitenkaan oteta sitä liveä, että huomenna on sitten se kokous, niin että ylistys on 18.30 ja sitten kello 19 alkaa se varsinainen rukouskokous, niin tervetuloa Rauno siihen sitten. Joo, se on Suomen aikaa kello 19. Joo, se on Suomen aikaa, kyllä. Joo, 18.30 ja 19 varsinainen rukouskokous. Ja mä otan ylistystä puoli tuntia aikaisemmin siinä. Joo, kiitos Herralle. Joo, aamen. Joo, näin on. Joo. Joo, kiitos kunnia Jumalalle. Näin on. Joo, kiitos Jeesukselle.